Tuule taakkatelineet ja suksiboksit. Laadukas kuljetusratkaisu maailman huipulta. Tuule. Katso lähin jälleen myyjäsi www.tuule.fi. Helppoa. Vielä helpompaa. Vihdoinkin vuoden Elisa-paketti, jossa maksat puhelimen kerralla. Nokia N70, vain 229 euroa. Säästät 151 euroa. Valitse sinulle sopiva liittymä vuodeksi. Kiitos Lappi! Viasat kullasta, siitä valtavasta kanavapaketista tuli heti lappilaisten suosikki. Juhlan kunniaksi saat nyt digilaitteet ja asennuksen kaupan päälle. Valtavan kanavapaketin saat kodinkone liikkeistä tai osoitteesta viasat.fi. Tervehdys kaikille ja oikein mukavan talvista tammikuun viimeistä viikkoa. Reijalle minä ja kanssani käynnistelemässä viikon ensimmäistä aktiivista elämää tuntia, joka tänään pitää sisällään sporttisen eliksiirin sekä nyt vauhdikkaan ajoneuvoksen.